Senkin paska. Alapakpar. Muumiperhe oli perhe. Perheessä heitä odotti yllätys. Majakan vartija oli sammunut. Isä, onkohan se rikki? Minun täytyy tunnustaa, etten ole varsinainen teko. Että tässä huoneessa muka kummittelee. Niin asia tuntuu olevan. Mutta näimme vain jalat. Minä nuksin täällä ensi yön. Isä, aiotko säikyttää Aaveen pois? Ai. Minä olen oikein peto. Hain ison ruuvia vai men? Jestas. Hei, mitä tämä merkitsee? Ai. Kaapas tuonne. Voi kiitos. Meillä on siivous vielä kesken. Saatana. Onhan sammunut aika Hirvittää sinä aloitat taas, pikkumyy. Hän on riipustanut esinahkoja seinille. Ei yhtään Mikkelin päivän jälkeen. Sehän on ilmeisesti huiskin haiski koottu mysteeri, puoliksi jätetyt kiskit, meren ratkaisematon palapeli, nimettömät vaatteet. Päivää, minä olen eikä tuossa on muikku. Mitä vittua? Tuli kalastaja ja myrsky pelasti minut.